Pop in. How nice of you to pop in. Mitä vittu tää kombottaa nyt jo? Vittu se kusi mun jutun. Mun perse on vitukullinen. Mitä? Mitä? Sanoit sä, että sun perse on vitun kulunut. Mä kuulin jotain kuluinen. Siinä on vitusti kului. Mä en tiedä, mistä puhutte. Meitä. Ei niin. That's why you're asking. Ehkä vaan pitäis. Antolla. Mitä vittu? Ei soft roppi. Ei. Ärsyttäviä nää tän jutut. Aha. No mitä vittua? Se pop out tässä, mulla on se pop in täs. Rain. Toi Rain voi olla vähän niinku high stakes. Tai se periaatteessa on, mutta ehkä se on vaan stakes. Koston aika. Onneksi tää on tuolla teidän puolella jossain. 13 tehty. 14. 15. Nopea, laittakaa jonnekin, niin mä saan laittua 16, 16. Mä kuolen nyt. Saatiin 7, 99 attack. Onko sä kusit jo, Ruusu? Ei. Kunhan kiroo näitä paloja, mitä tää antaa mulle. Antaa kyllä paskoja paloja. Niin on. Ja toi just kusi mun Tetriksen, kun toi pop auttas. Vähän paloja. Tetris tos vaiheessa. Pillu. Mä haisteikkasin itteni. Joskus niinkin voi käydä. Uusi lakko. Neljätoista. Mm.
16. Sata attack. Tää on vasta eka. Hopsaatana. Hopsaatana. Oho. Se ei oo niinku pop-jumala, vaan se on niinku pop-saatana. Ah, kusi vittu perse. Toi tappaa itsensä. Se jos me oikeesti joudutaan vittu hyökkää totta 2 millimetriä vastaan. Siit se vähän näyttää. Ei, saiks se niitä riveä pois? Vähän saada paskaa. Tai steikattiin. Koska me ollaan yli puolet. Mitä? Me ollaan puolen väliin jo. Ah, se kusi vittu. Ah, vittu, niinku joku vittu. Mitä? Joku vittu. Kusi vittu, kusi joku itteni. Vittu. Aika vars. Varvyöhkeellä. Mä myös. Mulla menee ihan ok. Vittu perse! Me joudutaan oikeesti hyökkään. Oi! Ei, tuli lakko ihan just. Siitä rivejä. Yks vielä, sit sä saatte. Ok. Mä laitan, mä teen se rivi. No. Sovi muutama rivi. Onhan täs kuolla ennen kuin tuo lakko tulee. Moi. Apa. Aika vähän liikkumistilaa. Hyvä, hyvä. No kyllä me toi tapetaan siis, mut siis niinku vitun vähän liikkumista, mä kuolen tän jälkeen kun mä laitan. Laina vittuun. Revaiva! Mä saan pari... En tos pysty. Okei. 175, holy shit. Hoi. Mä tuli vasta se ekopillu. Niin oli. Vittu. Ei vittu, mä käytin mun pitkän palan, toivottavasti se ei tee laseria! Tuo laseroi mut, ei mitään. Ok, muut se laseroi on vittu, mun se laseroi mun kaikkien Tetriksen. Laseroi mun koloa tonne, just silleen, et sitten ei tapahtunut mitään. Mä oon saanut varmaan 2 Tetriksen, nyt mä sain 1 Tetriksen. Tää laser on just kun mun palaan siihen. Ja tonne syntyy maailman syvin kuilu. Oh. Et vaikka mä työnnän tonne syvään kuiluun, niin... Ei tapahdu mitään. Jep, se on vittu koloa.
polta näitä vitun paloja, näitä rivejä ihan vitun nopea, vaan pääsen vähän alemmas. Oli vähän niinku high stakes. Oh, ruusukeilas. Koston aika. Miten tää noin paljon noit kuiluja? No mä vaan laitoin nopeesti niitä jonkin mä tulin ja tollaset. Mä oon täyttänyt jo 2 kuilua, saatana. Hyvä, hyvä. Neljä toista. Mä en tiedä, saaks tonne enää pitkään tonne reuna. Näytti vähän pahalta. Ois me laittaa joku semmonen taikapala sinne. Musta tuntuu, että tätä vastaan ei kannata tehdä oikee kuiluja. Just kun mulla on Tetris vittu kirjaimellisesti, mulla olisi pala kädessä vittu. Millä se Tetris olisi tullut? Ja sit se vittu tekee tää. Mä just mietin, että pidetään. Kun on 6 muukku. Okay. Se ei komboa tän tuota liikettä tällä kertaa. Vielä. No musta tuntuu, että Tetris on vähän vaarallinen tätä vastaan. Kun se on niinku yksi laaseri, sit se on 3 kuilua. Jos pelaa Tetriksiä. Vaakalaser. Joo, mullekin tuli vaakalaser. En mitään, kyllä minä tulee sanoa. Lakko. Kaksi taikapalaa putkeen. Fuck. Neljätoista riviä, 15 riviä, 16 riviä. Ah, mun pillu. Ah, mitä tää tapahtuu? Fuck! Mulla on vitu huonosti tää mun luon. Tämä lasaroi kaiken. Se vei kaiken. Paskasade. Voisko softroppi päättyä jo? Tää on ihan vitu pitkää tässä. Noniin. Mulla joudutaan eksekiuttaa tonkin noin vitu 4 riviä tuolta vittua. Tää on tämmönen...
olo on kuin vittu saatana Outriders, siis vittu 2 sekunnin katsiineis. Ei näis niin pitki. Ei. Makusviitteni. No. No voi vittu. Täydellinen kohta, mihin mä ajattelin tuon Tetriksen. Tai no en Tetriksen, mutta on... Saatanat vittu repee perseessä. Mitä? Voi se nyt laita uutta laaseria. Vittu! Mä saan tää korjattua. En ehkä saakaan. Pillut vituiks. Ahaa. Mitä toi tarkoittaa niinku suomen kielellä? Jos sitä... sitä illut vituik. Vaan softroppailin niin täällä, vaikka mun ees pitäny enää. Mikä vitu pillu? Mä oon vitu kusessa, mä kuolen ihan jossain. Toi on saanut noit rivejä jotenkin pois. Niin saa, mä tajun. Miten toi, miten se on aha, vitu sallittu? Mä oon hyökätty vitun pitkään ja hartaasti. Ja sit se vaan kusee perseeseen. Mä oon tässä kyseen lupaa. Voi mä sain Tetriksen. Hei, ihan koht tulee kuulkaa. Aha, mitä helvettiä? Tuo on tommonen triplalaaseri. No kyllähän just tulee lanky. Nyt. Onks jossain kuilui tuolla? Voitteko se täyttää tonne? Me saatiin 16. Saatiin 16. Se oli kuolema. Se kuoli. Just ees. Tuu sad. Katsotaan seuraava vielä joku sisempi perse. Varmaan. Mikä lie? Oliko toi sad? Oli. Oho, keko. Hökkäko. Joo, face 2-3. Taurus. Ai me ei voitettu, me ei päästy äsken ees Taurukseen asti. No, voi ei. Vittu. No tää ei tiedä hyvää. Kuseekohan tää perseeseen kanssa? Varmaan ihan vitu kovaa, ihan vitu nopea. Ei, mä kusin vitu nopea perseeseen. Mikä vittu? Mä en ole tekee täällä paskaa. Jep, niin mäkin. Mut se ei vieläkään hyökään, niin mikä on hyvä. No never mind. Giant. Okay. Kunnon muna. Voi vittu! Giant on tommonen paski vittu muoto. Aha, perse vitust. Onneksi niitä tuli vaan yksi. Varmaan tää soft drop jahtuu vieläkin. Mä vaan suhkuu toisilleen. No ne on molemmat. Ei ne muuten ookaan. Ei mitään. Ei mitään. En ois halukkaan tehdä mitään. Mä ajattelin tulla tommosia horroja. No mitä helvettiä? Ei nytten. Vittu, mä en laita ton holdiin. Okay. Nyt kun tää alkaa tää lakko, niin mä laitan äkkiä tää vittu ulos. Mäkin laitoin.
aamu kuilu pitää täyttää. Ok. Missä se on kuilu? Ei oo enää. Ei enää missä. Täytyy jo pitu nopea. Kolmetoista. Kuusitoista. Maahan mä kuolin, mä ehtin sieltä. Tästä meni liian korkealle, mä tiiän. Mikä voitaa tää maniak? No ei. Ei mitään. Onks parempi kuin hard pillu? Parempi kuin mikä? Hard pillu. Mä kuulin. En ois halunnut, mutta jouduin kuulla. Vittu mikä kolo tuolla. Ai tässä peli. Vittu huono kaveri. Oh fuck. Mitä perseet? Joko koko. Mä vaan haisteikannu itteeni. Oi vittu mäkin. Mä ei ihan. Se hyökkää... No, soft drop vaan. Mitä vittu, ei nyt tämmöstä. I was not ready for that. Meillä on enää neljäsosa jäljellä. Mutta jää vaan paljon Tetrixiä nyt. Rain, ei ollut Giant. Koska pitää olla vähän varautunut tohon. Jos joutuu laittaa kaksi Giantia putkeen, mä en usko, että kenelläkään riittää semmoseen tila pillussaan. Tää. Ihan just. Yksi rivi. Aamukusimurin. Se on not bad! Äkkiä pitää ottaa toi holdista. Mitä hemmettiä, Ruusu? Mitä? Miks sä laitoit se tonne mun puolelle? Se sopii siihen täydellisesti. No, ok. Vittu. Mä otin kuoleksä? On kuoli. Mitä vittu sä just niinku noin rivit? Se kusettiin vitusti. Jep. Mä näin kun se ehti kuolla jo. Vittu reporttaan tää. Voisi tulla sitä pitkää? Ei tullut vähän aikaa pitkää. Ei vittu! Giganttu. Voi saatana, meepä vittu sinne holdiin. Chat vaan menee holdiin sijaan, sitten tulee lakko. Mä laitan sokkiaati tänne.
Mua pelottaa, että tulee kaksi Giantia putkeen, koska sit on ihan vitu kuses. Ei! Mä otin mun Maa! Se kuoli. Mä otin vahinkos mun holdis mun perseen, kun mä tulin vahinkos vittu. Mihin se kuoli nyt siinä? Eikö tää oli vika? Eikö tää oli vika? Totta. Oo, tupla SS! Sä oot kunnon natsi. Kunnon natsi, boy. Me voitettiin tää.